Morjesta vaan taas kaikille täältä Lisävalojen maailmasta. Mulla tuli tässä nyt ohimennen mahdollisuus tehdä tämmönen pikkainen parivertailu. Ja nyt meillä tässä on käsittelyssä ja testattavana Laserin Sentinel-sarjasta 9 tuuman versiot. Ja vaikka paketit näyttää hyvin pitkälle samanlaisilta, niin meillähän tässä nyt on kyseessä pari eri versiota, eli on Sentinel 9 standardi ja sitten Elite. Rungoltaan rakenteeltaan muuten samanlaisia, mutta sisuksissa niissä on hiukkasen eroja. Revitäänpä vähän nyssäkkää auki ja katsotaan mitä niistä eroja saataisiin kaivettua esille. Siinäpä meillä standardiversio Elite kaivettuna laatikosta esille. Lähtökohtaisesti heti ensimmäisenä huomaa eron, niin Elitessä tulee tuo kivisuoja. Umpinainen kivisuoja tulee mukana, mutta se kun riisutaan tuosta pois. Aha, sehän lähti. Kivisuoja riisutaan pois, niin rakenteellisestihan nämä on ihan samoja. Tuolta aikaisemmalta Sentinel-esittelyvideolta voi rakenteen tarkemmin jalat ja sen semmoiset rungo-ominaisuudet kahtella, mutta kokeillaan kaivaa nyt, nähtäisikö me tässä nyt eroja itse lampun sisuksissa. Eliteessähän yleisesti ero tulee siitä, että se on tuplamäärä emittereitä tuolla lampun sisällä. Ja niin se näyttää itse asiassa tässäkin olevan. En tiedä missä kulmassa näkyy sinne kameran kennolle, mutta tässä kun näitä sopivasta kulmasta itse katteleepi, niin näin se tosiaan on, sellainen tuplamäärä näyttäisi emitteriä olevan tuolla. Onko jopa ihan joka puolella? No ihan joka puolelle ei näe tuonne, mutta ainakin tuossa keskirivissä näyttäisi, että tuplamäärä löytyy. Parkithan nyt saatiin onneksi päivityksen mukana myös noihin Elite-versioihin, niin nyt on hiukkasen parempi vaikka itse sotkee näitä malleja keskenään, kun ei niitä päälle päin juuri muuta erota. Keillakinhan on suurin piirtein samantyyppinen näissä, spottia keskellä, leviä valo tonne keilan sivuille päin, korkeussuunnassa rajattu. Mutta siinä spotin koossa muodossa on käytännössä näissä nyt se ero. Ja käympä sitä sitten tutkimassa tuolla tallilabrassa sitten, katsotaan minkä näköinen ero siellä saa ihan keilan osalta aikaiseksi. Ja nytpä sitä ollaan täällä tallilabrassa ihmettelemässä projisiokuvaa tuosta Sentinel 9 Elitestä. Aika pitkällehän tuo vastaa sitä, mitä tuo Laserin sivuilta löytyy tää keilan projisiokuvaa sieltä heidän omista kuvistansa. Eli siinä on tommonen vähän niin kuin kylellä oleva kahdeksikko tavallaan. Eli ääretön merkki tuossa keskellä ja niin sitten sivuille tulee tuo melkoisen leviä avautuminen tuonne. Ei voi sanoa hajavaloa, koska tuo on ihan tarkoituksella tuossa keilassa. Mutta jos vähän käännetään, pannaan pikkasen lisää kirkkautta, niin näkee, että miten se tonne spotin sivuille tulee tuo keilan leviä osa. Me ollaan tässä nyt tosiaan tallissa ja lamppujen etäisyys tuosta seinästä, ovesta ja mittakankaasta on noin 3,70. Siitä saa hiukkasen käsitystä tuosta keilan leveydestä. Tämä talli on 3,60 leviä. Tuo mittakangas on 2,25 leviä tuo valkoinen osa, mitä näkyy, ja ruudut on pyöreästi 0,5 metrin kokoisia kanttiinsa. Niin, jos 3,7 metrin päässä keila on jo ihan heittämällä 3,6 metriä leviä, niin siitä nyt voi vähän saada kuvaa siitä, että kuinka leviä tuo keila on. Sitten jos vertaillaan tuosta tuohon
Sentinel 9 standardiin. Pannaanpa se seuraavaksi tulille. Ja suunnataan se vielä kohdalleenkin. Noin. Niin tässähän meillä on vähän erityyppinen tosiaan tämä keila, eli siinä on pienempi tuo spottiosa. Kantama näissä tosiaan on about sama, siinä ei monen metrin eroa ollut. Mutta tosiaan tuo spottiosa on tässä tommonen vähän pistemäisempi. Mutta tässäkin edelleen voi sanoa, että tulee tonne keilan sivulle, kun käytetään taas vähän kirkkaampana tätä kuvaa, niin ihan yhtä lailla tästäkin tulee tuonne leviälle tulee tätä valoa. Mutta korkeussuunta tässä on taas sitten, niin voi sanoa, että paremmin tai tarkemmin rajattu. Se on vähän käyttötarkoituksesta kiinni, että kumpi on parempi, porkkana vai patonki. Mutta tosiaan tarkemmin rajattu tämä korkeussuunta tässä niin standardissa. Itse tosiaan vitossa tykkäsin, kyllä mulla pari vuotta on ollut tommoset 3 kappaletta Sentinel 9 siinä keulalla ja niin on tykännyt kyllä niistä, että kun suunta sinne niin 2 spottia vierekkäin ja yhden siihen keskelle, niin käytännössä sai 2 spotin leveyden ja 2 spotin kantaman. Ja on tosiaan niin ihan lumisateellakin pystynyt poistiehensä ajelemaan tuo korkeussuunnan rajauksen takia. Jos vielä käytetään tuossa Elite-versiota, niin siinä on nyt verrokkia sitten, miltä nämä näyttää ne seinään vasten heijastettuna. Käymme sitten kokeilemaan vielä, miltä se näyttää tuolla livenä ja tien päällä. No niin, ja täälläpä me nyt ollaan tienposkessa tutulla paikalla ja siinä meillä on Sentinel 9 Elite tulilla. Ja niin kuin tallikokkeestakin näkee, että keilassa on, spotissa on laajuutta, mutta niin keila on tommonen tasainen tuosta lähisivualueelta tonne keskelle päin voimistuva tuo valo, eli sillä saadaan hyvin nättiin tuo keila toimimaan tuossa sitten niin kuin etäisyyksien suhteen. Tässä nyt huomasin tuossa niin kuin tallikokkeessakin näki, että sitä hiukkasen enemmän on keilassa korkeutta, pikkasen hajavaloa tulee enemmän, eli tuossa niin esimerkiksi 100 metrin päässä oikealla puolella näkyy muutaman koivun runko, niin melkein näkyy latvaa asti. Kun jos sitten vaihdetaan tuo standardiversio, niin meillä jää latvat näkemättä tuolta koivusta. Niin kuin näkee, tässä on tosiaan tuo keila on rajatumpi korkeussuunnassa. Kantamassa ei hirviästi ole eroa, mutta jos vähän pyöritellään sivulle päin, niin näkee, että tuo spotti on pienempi. Mutta kantama tosiaan about sama kuin tuolla Elitellä. Ja Elitessä sitten tosiaan valo on vaan vähän enemmän, vähän joka paikassa, mutta etualasta täytyy sanoa, että kumpikaan näistä ei niin tuohon eteen tee kyllä oikeastaan minkäännäköistä läiskää eikä länttiä. Meillä tässä tellinkinä nyt on sellainen, lamput on alareunastaan noin 52 sentin korkeudella, kamera on tuossa about henkilöauton kuljettajan silmien korkeudella 1,3 metriä pyöriästi. Eli aika lailla semmoista niin kuin henkilöautotilannetta kuvastaa tämä setuppi tässä nytte. Laitaanpa tuosta vielä standardia verrokiksi. Niin. Itse olen tykännyt näistä standardeista tuossa Hiluxin ja Viton keulalla, että kun näissä tosiaan tuo keila on korkeussuunnassa varsin hyvin rajattu, niin nämä toimii itse asiassa yllättävän hyvin myös vähän satteisemmallakin kelillä. Tuo rajatumpi keila, niin se ei ihan hirveästi mitään Star Wars-efektejä saa aikaan tai muuta. Katsotaan sitten, että niin kun nämä saa setuppi valmiiksi Vitohon paikalle, että minkä näköisellä systeemillä sitä tänä talvena lähdetään, tai tälle kaudelle lähdetään ihmettelemään. Siinäpä meillä Sentinel 9 standardin ja Eliten eroja nyt niin kuin lyhykäisyydessään. Palataanpa taas astialle ja kanavalle. Moro!